Moi. Mä oon Erno ja mä oon livellä töissä. Kiinnostaisiko sua kuulla lisää siitä, mitä mä teen? Moikka vaan, mä oon Matikaisen Erno ja mä oon Live-säätiön työnhaun valmentaja. Työnkuva on Livessä parasta mulle, koska mä pääsen tekemään ohjaustyötä, mikä on sitä, mitä mä oon halunnut tehdä, ja siinä ei oikeastaan mitään muuta ylimääräistä. On ollut vapaus vaikuttaa siihen, mitä tekee ja millä tavalla, ja on jotenkin joustavaa yhteydenpitoa sekä työnantajan kanssa että työkavereiden kanssa. Työskentely on ollut tosi ketterää, niin se on ollut mulle mielekästä, koska se sopii mun omaan työskentelytyyliin. Mulle Live on tarjonnut mahdollisuuden edetä mun urahaaveessa eteenpäin. Työssä on merkityksellistä se, että mä kohtaan asiakkaita ja pystyn auttamaan heitä etenemään heidän omissa suunnitelmissaan, mutta samaan aikaan mä oon ihan samassa veneessä, koska mullakin on omia suunnitelmia, joissa mä oon etenemässä. Niin siitä tulee semmoinen vähän niin kuin tandempyöräily, että molemmat polkee samaan suuntaan. Valmennustyössä joutuu olemaan katseen alla ja vähän niin kuin esiintyjän roolissa. Ja sirkusharrastuksen kautta mä oon totuttautunut siihen, että joudun olemaan esillä. Kontakti-impro toimii mulle vastapainona mun työlle, missä pitää puhua paljon, niin pääsee liikkumaan ilman sanoja. Siinä on jotakin taianomaista. Mä autan työpäiväni aikana ihmisiä sanoittamaan, mitä he osaa sillä tavalla, että he pystyisivät tuomaan enemmän oman osaamisensa esille. Jos mulla on asiakas, jolla on tosi jännä koulutustausta, joku mitä en olisi kuvitellut edes, että on olemassa, niin se on yleensä epätyypillistä, jossa mulla itsellä tulee semmoinen, että hei vau, tämmöistäkin on olemassa. Mitä kaikkea tuolla koulutustaustalla voisi tehdä ja minkälainen polku tällä asiakkaalla mahdollisesti olisi? Niin ehkä semmoinen aito uteliaisuus ja asioihin asioiden tutkiminen, niin semmoinen tutkimishalu on semmoinen, mikä yleensä on mitä mä teen. Mä lähden tutkiskelemaan, että okei, no minkä asian äärellä me ollaan. Vuorovaikutustaidot on tosi tärkeetä ja läsnäolo, semmoinen, että pystyy oikeasti kuuntelemaan sitä toista. Livessä on semmoisia tyyppejä töissä, jotka voi kohdata toisensa harrastuksissa aivan randomisti. Mä olin menossa tekemään kontakti-improa tuossa pari viikkoa sitten. Ja kuinka sattuikaan, siellä oli liveen työntekijä myös kontakti-improilemassa. Joten ainakin luovia ihmisiä vaikuttaisi olevan. Valmennustyössä on oltava avoin uusille asioille ja musiikkimaailma on ollut semmoinen uusi maailma, mitä mä oon päässyt tutkimaan ja opiskelemaan. No niin, nyt sä oot kuullut aika paljon jo mun töistä. Mitä oot mieltä? Voisiko tää olla sulle sopiva työpaikka? Mä oon itse ainakin tykännyt tosi paljon.